perkele! No voi jumalauta! Ah! Hop! Ei tämä veikki, koska pääsee ylös täältä, kun tulee painaa niin hulluna. Oi vittu kun lähtee. No perkele! No voi perse nyt. Ei jumalauta. No voi vittu. Ah! No voi. No perkele vittu. Aivan hirveetä paskaa tämä polkeminen tälläkin kyllä. No vittu. Tästä saadaan semmosen Compiled Fails -videon. Tää sä sinne ajat. Voi perä. Banaani hajonnut tuohon. Hyi että. Mulla oli viime reissun jälkeen. Tuo on ihan niinku fine, mutta tämä toinen ei oo ihan fine. Maistuuko? No ehtii kun ne kylmenee ne banaanit. Näytä. Muuttuu Onko se? messissä. Joo ei, tämä on vähän turhan Tämä räjähtänyt. jää johonkin autoon päiväksi. Kylmää autoon. No, sen jälkeen ne on tommoinen. Se on siellä se banaani nyt. Vähänhän se banaanit tosuttu. Ei tullut kameralle onneksi. Miksi? No tulohan se kameralle. Sika on kamera. Onko se? Kauhean se vähän? hyppatti sinne Ai kameraan. jaa. Se on vaan ääniraita sitä laitettu. No niin. Ei, oli hyvä aika feilat. Harmi tangon yli. Ei keula enää noussut. Harmi kun ei saanut tuotanto kameralle, sit jos se perään lunta sinä niin.